tasainen. Toitte kulmaa Melinda ympyrässä. Se selän asento on paljon parempi. Vähän hitaampi ravi saa olla. Käsi taas Eevi. Pehmeä tukki. Työnnä vähän käsi sinne kuolaita kohti. Kuolaita kohti Eevi. Ei oo kuolain niin ylhäällä. Noin. Pidä käsi tässä. Ei saa heilua. Paikallaan. Hyvä. Pidä kyynärpäät kylissä ja tarkkaile koko ajan. Käsi kuolainta kohti. Noin. Jatkakaa kaikki sitten tänne C.